Edelleen Carlsonille, ja tämä vuosihan oli muuten sama kuin Haon HPK-värejä edellisen kerran edustanut. Näin sitten Carlson ajaa sisään. Tämä on kyllä huikea tämä Carlsonin veivaus kiekon kanssa, ja Carlson purjehtii tekopaikkaa ja laukoo kiekon ylänurkkaan ohi Mika Järvisen. Tämä tilanne kuvasi tuota HPK:n passiivisuutta, josta aikaisemmin mainitsin, että siinä peruuteltiin ja päästettiin sitten jälleen kerran jokeripelaaja nousemaan hyvälle maalintekopaikalle. Ja silloin kun on laadukas pelaaja, laadukas laukaus, niin tuolta etäisyydeltä ne kiekot uppoo sinne. Tämä on huikeaa katsottavaa, tämä Erik Carlsonin kiekon käsittely ja mailan käsittely. Hän purjehtii kaikessa rauhassa hyökkäysalueelle. Siitä kylmänviileä laukaus ja ylärepussa heilahtaa tilanne 2-2.